mun ammalle Lars Heikki Saari ja mun puolan toppe Suomessa kiehtoruosta siis Karesuonto tavapäältä ja Lendriekaaran muonios niitten säksti tuu. Ja pohtin tehkä kuutakeinui kautsiloki okta. Tämä oli oromuihti, mitä oli päässäs vahkoon. Ja te alken parkat bensinstationita eli helt tillfälliga hotson parkkuuto. Se on okta vahpistaape liharuus ja tammit riivitelle tämän essustationo kuutakennosta. Parkka johti dieselvolvuun ja tämä oli pares tollos länsmanni Erling Oskar rohki piile ja tämä jotson tämän manna ja muolmai lohkaata saat. Tää oli mekanikkeri. No joo, tästä lokaitat Jaakob min riivitellä. No katavat jo kähsi tämän bilen. No manna ja kehtsin tämän bilen ja altin ja lyhtiin dieselfittere ja dieselpumppeja startin ja muut sen olkos. Mä naiteko kanssa kvarta ja teka pohtinut, että tälle biile on tätä Jaakoppa itse Jelträssä ja Palke Simoni Jelträssä ja alke parkat. Mulla onkin niin rekta talassa täällä päässäs vahkua. Joka mä joo, mutta arka pohtaa pohti parkuja. Täällä lohkaa niin länsman, että jaapu niin, että färti söykkä harpistilla, että millä olkuriikalassa. Kallo kai Jaakoppa jätarpassa maksaa jahparissa, on hali ainimakka rolma ja on parken akkos. Ja parken tässä varapäinohja kiikoitte. Ja te pohditaan mekanikka, mille ei tees parkkus, mille on sykköhyssössä ja alki parka ja te onnuita parkuja nohka kohti olmaa. Ja suunnan malli Juhan ponkuutan, kun touta hollukata kuutakennossa. Ja te mun nokaita parkuun mun alken skuutterista skruuitte Turpeen Mikaelsen niitä uutti jamaa pot näissä autossa ja parken toppe maatte maanoon ja te mun anneko otti tuuas käässä mannen militaarisuumi ja toppe kun pohtin te ei muista sihkeri käässä mun alken parka mun parken kotte vara Turpeeni ja alken otson parkkuu slottajut tuossa. Parken toppe tässä osiko pitsuakki startiin. Kautsilo kiviraas. Jos muistan rektalle attentiitreetjee, niitten otti vähemmän alken parkatohko. Parken kohtee tässä on niitä pisaani nokaitat senkin etsestä tämän vääräkkä ja sä teet driftviilä ja teet pahasti tohko vauhta vielä. Kun vihtä kuhta ja kiltskoit, jos teilen kuhki toppe. Oliko tämän määrin on driftviilä, te määrin alkiko tivuuppajaas. Vai, mutta teillä oli kahtsanta maailmanhatti, mutta hei on palkankin. Tässä ei kannahanakin satsekota. Hattilet sinun heitoata. Ja kun pitsuakki pisaa, niin ajattelin mitenkin pääsemään stämppilastiin, mutta ei mun paljon stämppilastiin tässä. Oktentepönön maasi muakin parka, Turpeen Mikael, vai parkuita. Parkuille, mutta ei muuta oli paljon raaski, kun taakpäin on poriihata. Pyhää voinnasti, mutta vahkuja. Mutta mä oikein kuitenkin januari, oliko februarikin parkatas. Parkin tässä alle kuhkaa. Juuri muisti just tehjäkin, mutta tää oli hui pori paikkapaikki. Ja pitsuakille maitte tää oli hui pori paikkapaikki. Tälle ei hui
Atsunut onko positiiva suohkani maittaa. Toppe pori fölketät Oskalantelo talian ränskapsförad vitsuakista muisteli että onko jahkaasas pori kokteloki koktemiljoona pori tuossa värruhtaa suo kuitenkin suohkani ja tälle alle ollut takara onna suohkani ja tälle hui positiiva ja vaikka ringvirkinga taas letsästi ehkärit talikoitte hui ollut suohkani pykki hui ollut visti ja stora pykkäi ja Last Hallavaaran tahtakaan leijotelle ja baktaarian pohjoista takkaviri manjella leikottaa. No joo, jaki manjako pisaan. Imanan jahkiin kalkea. Tahta leikitasta muakenkin rokkatan tumptadella. Manjako pitsuakeli pisaan ja no että tahka lei porre suohkani koit mun jahkan. Kun oli drifta bitsuakista pori. Eli auki, ei tuossa teittämä parketoppe, mutta auki suohkani ja fitnorakaja. Mihin eli lähtee fitnora, mihin oli hiitan bitsuakki? No tää oli autopomppu, mihin oli hiitan ja toppeli hui. No kun puhutaan, että ne pohtemiehtsistä laavits pohti tohketa, voit joka haafepeessä rinket. Mirja pohti vitsuus on ollen vitsuakka ja toppotsi porraa ne laavits hotsi ja tällets hui puolesta pohtiima ja muhtuma vara muhtumin itsääret mai toppeja. Oli häistä alki. Ja muhtumin voi itse parkitit ulos markkani ja tivuore kaikki itse ja muhtumin sveisit sykkeli ja aissa ja tekkari. Vähkeet se toppotsi vähki ja ei valtaan kassakin maussuuta noutaskalla, että oli takara. Nuhtaa serviisiä. Tämä oli huipuorra oktavuotta liikoita. Eli varra mitään fitnulakammat parki mitään meillekin Suomen päältä muhtun fitnulakaan ja asta fitnulakammat. Joo, tämä oli Birkeström oli toppe ja Juhan Rumstaala oli toppe ja teli tätä tahkohtsyön Suomafirmaa Lemminkäinen ja lei tätä alkushan leitit taas tuora firmaa tätä Leonard Nielsen och Sönner. Ja toppeli Laakselvas mehukta firmaa tällä kun alkimanna luopakoulu tällä Nikomaa tällä toppi jälkeen me tehtiin Kroberga kupa ja Raahkara mitä Jorpat ja vai ja Sorkemme toppi. Toppeli ollut elektriikkafirma maita altas ja eli kuitenkin firma me muhtumaan ja passaamaan. Joo, tää oli tästä tuure malin tasletskoi parkis sihkarit nuppelohkeusi jos sille nämppuun parkit ja toppeli se kuitenkin ollut se olu mä parkit pää. Ja itse muiste viisi kaltapuolet soulutekas mauvahirmaa fitness Sveisaara pouta altaisia. Ja kuitenkin on masin firma näin muotte muistan tämän ulatan piittipuoli tohkota oli otsuvissa minä muistelin kun Matte Päivi kun kalkkeen parkan vai koptevahku mutta sattei mankka ei hiakiita sattei orasti maasinnana ja tämä oli kun mahti suomakielä tässä liihkota Lemminkäin mutta kalotsi parkkuu. Ka parkka ei jahkana parkka ei kittaa tässä si alke heititin. Virksom heittein. Tämän mulle kun tämä tätä turmaliin viliko. No tämä oli turmaliin, tämä oli mi orri pirkku ja passaamaan ja. No mun ja pasai. No passevisuttit tämän pykkä ja kauni ja katikolle oluparku. Katainen värkkas kun toppe parke vaatsi tuolla parkuskoot että sahte visu chahpata kangena ja trahpa ja satte passaa johkekä ja muhtumin kohtakätten peilissä. Teki Jantorissa. Ja mutta on tuvuut ja maailma mitte
Joo. Mä tällainen kuin parikin pitjuvaksi. Joo, mun parkeinen pitjuvakkis se. Mä olin kuhtaa itse vauhtia, eli ja no päälle Jantur Fritse ja te kuhtaa päivä ja teillä ei kausin päiviä Fritse on tämän aikaan mun muutsen de maailmanpiljana. Teillä kun oli nuora oli parkemmassa pärähakata, ilman paljon ruuhtuskossakin. Kata, mä oon aikois puudestaan tehty, mutta mä pääsenkin maksin veeruun. Olupatsen suri tuhaa jakis, kun maksan tällä kun parken kohti firmassa. No haluaa kollikäs hammette tohko. Joo, tehtiin kiluihin tiedä, mutta tehtiin onko tänä konsentraatta tai kalletta allolu. Tän jopa tiedä, että antakaa sihkeli turpion soitti sitiähti, jos oli Juvumil rehkanasta. Mutta leikoitte tällä tolvujukoitte äärämuspäiviin tolvuju kuhta kurmiin Jantorissa. No jo kuhta kurmiin, no leikti 3 pillä, mä puhutsin saraa ja muuttui mille se 4 pillä. Tällä kun puoli huijoluu ja tätä kalle jauhtakaskaa kotatte ja toukas reihkali suomassa ja tälle liität oktamalman tyyppämässä liitätte liikot titanium tämän maailmassa konsentraatasta on saatte tuolla tohko lullisuumi harjavalta. Ja tässä saatti ju Japanita konsentraattoja toppentesto yttä klaaritsi sille teitte otan titanium ja teitte fosälliä. Mutta tiinen takalle sosi lohka heille maailmiitinna. Mutta oli vuorokolle, että holu parki tappaa, koutakielessä parki tappaa. Pahatsokin holu ruhtaa liikkeen, suohkanimaitte ja olomujamatte. Ja maanka koutakin fiinnon rakaaman letstoppe parkkuussa. Ja tälle projekti, että se luotti johonkin päiviä. Mutta oli jauhki teittämämmät paitsutuallusta, että se luotteli rapaasi. Ei tappasan tasahkolaahi meitäkin kuitenkin. Teitte viesuitte, teikä varhukset ja nauttiitte triptaikoilakaasta, teikö kuitenkin? Joo, totta kai syöt varhainen kaikki. Totta kai syötti tällä alkus arveilan pykkiön tafisusta. Eli tuolle mankavia suvarmaitte hukseke, teikö? Tämä on niin loku kalin tiedä, mutta tällä sihkarit muottelukiviä sukuit, helsihkarit.